tultiin itärajalta vähän länteen ja jäätiin tämmöiseen spottiin tähän Koiterjoen rantaan. Mä heittelin tossa vähän, sai jopa jotain kaloja. Tässä ollaan tää yö ja mä käyn uimassa ja aamusta lähdetään sitten etenee, jos ei käydä tuo suolla vähän kävelemään. Hyvin tuli nukuttua, päätettiinkin, että mennään käymään vielä tuo isolla suolla vähän kattoo hillaa. On aika komeat maisemat, on rauhallista, pikkulinnut vähän laulaa. Se mikä on surullista, niin ei näy hillaa. Löytyi hilloja, mutta on mennyt pahasti ylitte. Ja tässä on niin osa. Mutta tässä tällaisia. No ne on hyvän näköisiä. Ja tästä löytyy nyt noiden puitten vierestä. Niin, mutta nämä on vähän. Joo. No siinä on hyvä. Mutta ei tyhjä reissu. Mutta maistellaan tässä nää pois ja jatketaan matkaa. Aletaan lähestyä Patvinsuota, alkaa olla aika paljon suota yllättäen. Patvinsuon Kurkilahti. No tässä olisi nyt sitten biitsiä. Tuolla on pöytiä ja kettä. Nyt lähtee ajaa sitten tän järven tonne Patvinsuon toiselle puolelle. Ajetaan semmonen pieni hiekkatien pätkä, jätetään auto siihen ja siitä kävellään pari kilsaa. Kattoon toinen biitsi ja vietetään siellä. Ja päivä tosiaan tänäänkin on 30 astetta lämmintä luvattu, että tarkenee. Perille tie oli hieno. Nyt puurot vie naamaa ja sitten lähtään kävelemään johonkin tonne päin. Tai tonne päin. Niin, eli just sinne päin. Niin tää alkaa heti näteillä pitkospuilla. Vilma tsekkaa vielä paikan mihin ollaan menossa. Virtaniemeen ollaan menossa. Noniin. Virtasalmen kautta. Noniin, Virtasalmen kautta Virtaniemeen. Let's go. Vaarallinen sillan ylitys. Kauhean virran yli. Ei ole ihan samanlainen kuin siellä Norjassa se. Ja niin vuorovesivirta, niin. Mutta kyllä tääkin kova vuorovesivirta. Käveltiin vielä ohi siitä rannalta. Täällä oli tämmönen Jemmalampi, jossa on kans yllättävän kirkkaan näköistä vettä. Täytyy käydä vähän sukeltelemaan, että löytyisikö sieltä ahventa. Ei mene samaa. Siinä oli aika letkeä viettää päivä. Nyt kävellään tästä autolle ja ajellaan Lieksaan kauppaan ja katsotaan, että mennäänkö siitä sitten Ruunaankoskille vai lähdetäänkö ajaa pohjoisiin päin Kuhmoon ja sinne. Mutta meillä vielä viikko aikaa. Lähettiinkin Ruunaankoskien ohitte vielä jatkaa matkaa, kun ajateltiin ne Hossaan mennä, niin ajetaan nyt Kuhmosta vielä, tai Vilmaa ja Kuhmosta vielä semmonen tunteroinen ylöspäin. Siellä on joku hyvän näköinen paikka, niin mennään kattoon se. Peurajärvelle siis ollaan nyt tulossa. Oli tosi hienoa pätkää tossa aluksi. Ja nytkin on hienoa pientä tietä ja lampea joka puolella. Vaikuttaa hyvältä. Täällä on väistelty kaikkia puuja ja sammakoita ja joku metsähiiri ja kaikki juoksee nyt tielle. Ja kaikki selvisi hengissä. Kaikki selvisi. Oli hyvä yöpaikka mihin me nyt jäätiin. Eli tää on tämmönen, täällä on vähän enemmänkin näitä paikkoja. Yksi auto meidän lisäksi. Tuossa on komea ranta ja nyt lähdetään kiertää, pieni lenkki menee tuonne. Mennään vähän katselemaan. 32 lämmintä. Tämmösiä hienoja lampeja. Tähänkin on
kirjolohta istutettu, tuo joku kalassakin. Tuo näkyy pakuja ja on kyllä hyviä spotteja yöpyä. Aika kirkas lampi löytyi taas. Näkyy varmaan 2 metriä tonne pohjaan. Sitten katso kartasta, niin tää on 12,5 metriä syvä tosta keskeltä. Aika hieno. Morje! Onhan se pakko siellä käydä sukeltaa. Mä löysin hyvä nousupaikka, otetaan kuuruun. Siirrytään tästä tonne toisen järven rannalle ihan vaan 500 metrin siirtymä. Tää oli letkeä paikka, mutta siellä on vähän kirkkaampi vesi, se on siellä missä käveltiin. Ukkonen aika lujaa, tuo katsotaan tuleeko päälle. Ei. Kyllä vähän lyö. Komeeta. Täällä on kylmä. Niin, täällä on nyt kylmä, kun täällä on ehkä 27 ja vähän tuulee. Toi ukkonen tuolla mylvii. Tää on kirkas. Kirkas Toki nyt ei näy niin hyvin. No niin, ukkonen on mennyt ohi ja on sitten hei hiukan rauhallista. Tuuli on 0, ei mitään ääntä. Luonto on ihan hiljainen, linnut ei laula, se on varmaan toki lämpö. Ilma on jo mennyt petiin ja ei täällä kauheasti väkeäkään ole. On kyllä ihan 5/5 paikka ja on paljon tilaa parkkeerata ja Kalajärvi. Tänne kannattaa tulla. Tässä saatiin taas leiri kasaa ja kartta esille, niin lähdetään nyt sitten Hossaa kohti. Ja nythän me oltiin, mikäs tää on? Tää oli joku Peurajärven retkeilyalue tai kalastusalue. Ja se oli niin kuin Nurmeksesta ylös. Nurmeksen ja Kuhmon välissä 7-5 tietä käännyttiin vasemmalle. Niin, eli jossain tuo. Nyt me lähdetään sitten tästä Kuhmoon. Varmaan tätä isompaa tietä lähdetään menee. Sitten siitä lähdetään Lentirä. Käytetään vesi tuolla Kuhmossa, joo. Nyt alkaa olla vähissä. Sitten Suomussalmelle. Niin. Ja sitten Suomussalmelta Hossa. Siellä. No, just näin. Sinne ajelee 3 tuntia, mutta toppien kanssa 5 tuntia. Pysähdyttiin Kuhmon kaupungin varikon parkille. Täällä on ihan huikea vesihana. Täytetään vesi ja jatketaan matkaa. Hienoa, että on tämmöisiä paikkoja. Kiitos Kuhmolle. Kiitos. Nyt saavuttiin Hossaa. Tää se menee hieno tämmönen pikkutie. Täällä on vähän enemmän väkeä liikenteessä. Tää onkin tosi suosittu paikka. Nyt on elokuun 1. päivä perjantai. Joo. Me ollaan Hossassa vieläkin. Eka yö oltiin tuo paikalla. Nyt tultiin tämmöiseen paikkaan. Tossa on sukeltajien maja. Näytti todella kirkkaalta. Niin ei muuta kuin snorkkeli päällä. Ja tää on siis Öllörinjärvi. Käydään vähän kattoo mitä siellä näkyy. Ahvenia ainakin paljon. Ja tuo vedenalainen laituri. Otettiin nyt Vilman kanssa sauna. Oli yllättävän edullinen. 20 tunti. Hienot portaat, laituri, tila ja sauna.
Ja on lämmin. Todella lämmin. Ei muuta kuin poika saunoo. Tultiin tähän vielä yhdeksi yöksi saunan päätteeksi tähän Öllörön rantaan ja nyt tulee semmonen ukoilma tuolta, että morje. Kuvataan, jos tulee oikein niin kuin rähinät ukoilman kanssa. Sieltä alkaa tulee. Kohta pitää pistää ovi kiinni, nimittäin alkaa tulee jo tuohon tippaa sen verran. Ja tää taitaa nyt tulla kyllä päälle. Alkaa olemaan risottokin valmista. Näyttää enemmän hernekeitolta, mutta hyvää. Me syödään ja mennään nukkuun, jos ei tapahdu hirveä. Kuvataan, jos tapahtuu hirveä. Joo, aamukahvit juotu ja ajettiin Vilman kanssa tähän Julma-Ölkylle. Eli Hossassa ollaan vieläkin ja lähtään kävelemään semmonen 5 kilsa lenkki. Tästä se lähtee tää Ölkky. Heti on jylhää maisemaa. Tästä se vaan paranee eteenpäin. Nyt saavuttiin taikametsään. On pikkusen paljon naavaa puissa. Aika hauskan näköistä. En ole tainnut näin paljon naavaa nähdä missään. Siis todella paljon. On hauskan näköistä. En tiedä, että saako kameralta fiilistä. Selvittiin tänne päähän. Tuo menee nyt toi silta, mitä mennään yli. Ja lähdetään sitten takaisin tota puolta tonne. Evääthän on retken kohokohta aina. Ja näillä maisemilla eväs kuin eväs maistuu aika hyvältä. Niin tätä varten tänne lähet. Niin lähetään, eikä minkään muun takia. Ei niin, että vois syödä eväät jossain nätissä paikassa. Joo, just näin. Ilman eväitä ei ole mitään asiaa. Mihinkään. Ei mihinkään. Joo, eväät syöty. Hyvä mieli, energiaa kohti siltaa. Joo. Kyllä me tästä käännytään nyt uparit, kun jatkuisi tonne pitemmälle, mutta ei täällä jaksa, kun on niin kuuma. Johan tässä on ködytty. Ei kun ihan hieno on. Tonne pääsis vielä tän kanjonin päähän, mutta se olisi sitten yli 10 kilsaa vissiin se reisu. Siinä se on. Puoliväli. Tän voi uida vaikka päästäpään. Tästä sitten kivutaan ylös ja takaisin. Tää on tämmöstä rakkaa, mutta onneksi tässä menee aika komeat portaat ylös. Täältä puolen tää näyttää hienommalta, tää siltasysteemi. Se näkyy, se lähti. Niin näkyy. Ei vitsi, tästä vielä maata. Tuo päässä. Ja tuo tulee vettä aika luja. Oh. Noniin, nyt se sade tuli. Koko reissulla ei oo ihan hirveästi satanut. Tää on virkistävä kesäsade kyllä. Selvitäänkö sateesta vai jäädäänkö myrskyn armoille? Ja myrsky jatkuu. Vettä tulee. Ollaan keskellä mettää poluttomalla taipaleella. Ei mitään tietoa missä ollaan. Me ei selvitä. 70 litraa ja kyllä on nyt 70 litraa. Eikö 60? No niin. 60 litraa ja 90 €. Päräytettiin sieltä Hossasta tosta noin vaan niin Suomussalmelle. Tämmönen retkeilypaikka ja tuo järvet molemmin puolin ja virallisia nuotiopaikkojakin oikein. Tässä ollaan nyt ainakin 1 yö ja sitten katsotaankin, että lähdetäänkö pohjoiseen ja mä lennän kotiin ja Vilma jää vielä tänne. Vai lähdetäänkö etelään tästä laskettelemaan, mutta se selviää huomenna. Huomenta.
Ja aika komea usva oli illalla tossa järvellä ja on itse asiassa nyt kello vähän vaille 6, niin on vieläkin. Aurinko nousee tuolta, Vilma kävi kuvailemassa ja aletaan kettelee aamukahvetta ja miettii, että mihin päin sitä lähdetään. Me ollaan tosiaan Suomussalmella ja tehtiin semmonen radikaali ratkaisu, että Vilma jää tänne vielä yksi, tai ei tänne jää, mutta Kuusamoon, eli tonne, ja mä lennän töihin. Mitä meinaa? Tuolta ja Tampereelle pieni koukku siitä. Meidän pyörimään johonkin Kuusamon tänne ja Posion suunnilleen. En tiedä yhtään minne, mutta onhan siellä paikkaa. Enkä me ole kuin 5 päivää itekseni, niin enköhän me käydä. Niin me nyt tästä lähdetään. Me on täällä Suomussalmen kulmilla nyt. Tää on tämmönen joku retkeilyalue, niin Lähdetään kohti Kuusamoa, mutta katsotaan, että mentäisikö me vielä Hossaan sukelteleen, kun huomenna on hieno keli. Tai sitten tänne, täällä Poussu kohdallakin jotain hienoa. Ja se nähdään sitten, kun lähdetään ajelemaan. Piirretään toi reitti, me ollaan vielä tuolla itärajalla tässä reitissä. Sieltä Ilomantsista me lähdettiin nouseen. Mentiin sinne järvelle. Hattuvaarassa itse Se oli jostain tästä. Poikkastiin tonne. Siellä oli se järvi. Kirkasvetinen oli. Kirkasvetinen järvi. Sieltä me ajettiin Hattuvaaraa. Sitten sieltä käytiin itäisellä pisteellä. Niin käytiinkin jo aivan. Se oli tuo se itäisin piste. Ja täällä yövyttiin sitten joen varressa ja käytiin suolla. Sitten sieltä ajettiin Patvinsuolla. Ajettiinkö me täältä kautta? Joo, siitä jostain. Ei se näy se tietä. Eikö näy? Ei. Mutta siis tännehän me ajettiin. Sinne käytiin ekasia. Ja sitten me ajettiin sieltä, kierrettiin toi Patvinsuo tonne pohjoispuolelle. Noin. Näin. Ja sitten siitä me ajettiin varmaan tietä tonne ja Hattuvaaraan taas. Toi on jännä, että tossa on niin lähekkäin Hattuvaarat. Sitten me ajettiin Lieksaa. Siitä me mentiin Kuhmoon, mutta missä me oltiin yötä? Me oltiin siellä Kuhmoon ja Peurajärven alue. Oliko se tässä Kuhmoon ja tämän? Se oli Nurmeksen ja Kuhmon välissä aika lailla, eikö ollut? Oli. Mutta en muista, oliko koska tuossa on Hiidenportin kansallispuisto, niin se oli tuossa sen Nurmekseen. Joo. Sitten ylös. Sitten tohon pieni pisto. Ja sitten me ajettiin itse asiassa täältä takaisin tätä 5284 tietä. Noin ja sitten Kuhmo. Aika hyvin on pysytty täällä itärajalla. Joo. Sittenhän me ajettiin Kuumosta. Me ajettiin aika pitkä pätkä sitten Hossaan. Me ajettiin täältä, eikö ollut? Joo. Täältä me mentiin siitä. Sitten. Niin ja tosta käännettiin tätä pitkin. Joo. Sieltä. Hossassa pyörittiin pari päivää. Ja sieltä me tultiin nyt takaisin sitten. Tultiinko me täältä? Ei. Samaa reittiä. No tää ei nyt näy, mutta nyt ollaan taas täällä ja sitten me lähdetään taas takaisin. No nyt ei tiedä sitten, että lähdetäänkö me tätä tietä Kuusamoon. Joo, ei me varmaan mennään tonne sitä. mennä. No se ei mennä. Ollaan Hossassa, ollaan pyykätty, tiskattu. Nyt laitetaan, mitä siipiä airfryerilla. Aika helmeä ja aurinko laskee tonne ja nousee tuolta. Huikea spotti löytyi tästä ja tää ei ole edes kansallispuistoalueella, eli tää on ihan sallittua tässä olla. On hieno paikka ja on vielä lämmintä huomenna ja tänään ja kuivaa vaatteet. Taas on kirkasta vettä ja ahvenia tuolla. No niin, koko päivän vielä vietettiin tässä, kun oli komea keli. Nyt oli kauhean ässäkkä 2 asuntoautoa, lapsia, meteliä. Saksalaisia meteliä. Niin se oli semmoinen potku persuuksille, että lähtekää. Niin, koska me on tosiaan pitänyt lähteä jo monta tuntia, mutta on ollut niin nätti päivä, että ei tästä ole viittinyt lähteä. Katsotaan, miten Late pääsee täältä ylös. Ei, kyllä se tosta pääsee. Se näyttää tästä vaan aika
hurjalta, mutta ei se varmaan niinku paha ole silleen. Saksalaiset sitten hinata, jos ei pääse. Niin, kyllä, kyllä. Hyvä lähteä nyt, kun tossa on väkeä. Joo. No niin, hyvin se tuli. Peli vaan lensi. Sopivasti vauhtia, niin kyllä se. Rajellaan tuohon Kuusamon lähelle johonkin joku kiva yhden yön paikka ja sitten meikäläinen lähtee lentokentälle ja lähdetään töihin ja Vilma jatkaa seikkailua yksi hetken aikaa. Ja siihen päättyy meikäläisen tää Lapin matka ja Vilma jatkaa. Mä menen töihin. Mutta kyllä oli Itä-Suomi komeeks ollut. Joo, oli kyllä mahtavaa siellä. Oli. Ehkä palataan sitä kautta takaisin kotiin sitten joskus pari viikon päästä. Joo, siitä tulee kyllä toinen video varmasti meidän paluumatkasta, joka tehdään 6 päivässä, mutta tää oli tämmönen ja oli huikea retki. Vilma on jäänyt tänne vielä yksistään kiertää. Joo. Mutta mä riennän nyt tonne lentokoneeseen ja menen töihin.